Oppitunti 1. Vaihtoehtojen tutkiminen. Tutkin erilaisia vaihtoehtoja tulevalle projektilleni. Se on ainutlaatuista. Millaisia vaihtoehtoja harkitset? Etsin erilaisia teemoja ja materiaaleja suunnitteluun. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Jatka tutkimista, kunnes löydät oikean istuvuuden. Kyllä, mielestäni on hyödyllistä, että kullekin tehtävälle on asetettu tietty määräaika. Se on fiksu strategia. Se pitää sinut keskittyneenä ja motivoituneena. Täsmälleen. Se auttaa hallitsemaan aikaani tehokkaasti. Mietitään yhdessä, jos tarvitset lisää ideoita. Haluaisin sen. 2 päätä on parempi kuin 1. Oppitunti 2. Ahdistuneisuuden hallinta. Keskity lopuksi syvähengitystekniikoihin rauhoittuaksesi, kun olet stressaantunut. Se on hieno ehdotus. Unohdan usein hengittää syvään. Se todella auttaa keskittämään ajatuksesi ja vähentämään ahdistusta. Yritän ehdottomasti sisällyttää sen rutiiniini. Oletko käyttänyt muita rentoutustekniikoita? Kyllä, joogaan joskus, mikä myös auttaa minua rentoutumaan. Jooga on erinomaista sekä keholle että mielelle. Täysin. Suunnitellaan pian joogatunti yhdessä. Se kuulostaa täydelliseltä. Se on loistava tapa rentoutua ja olla yhteydessä. Oppitunti 3. Määräaikojen asettaminen. Kyllä, mielestäni on hyödyllistä, että kullekin tehtävälle on asetettu tietty määräaika. Se on fiksu lähestymistapa. Se pitää sinut tien päällä ja tilivelvollisena. Täsmälleen. Ilman määräaikoja minulla on tapana viivytellä. Voin samaistua. Aikajanan saaminen todella motivoi minua tekemään asioita. Mitä strategioita käytät hallitaksesi aikaasi tehokkaasti? Tykkään luoda päivittäistä tehtävälistaa ja priorisoida tehtäviä. Se on hieno idea. Minunkin pitäisi alkaa tehdä niin. Se todella auttaa selventämään mieltäsi ja keskittymään olennaiseen. Autetaan toisiamme pysymään järjestyksessä ja aikataulussa. Oppitunti 4. Tietojen kerääminen. Kyllä, olen tehnyt tutkimukseni ja kerännyt kaiken oleellisen tiedon. Se on upeaa. On tärkeää valmistautua hyvin. Halusin varmistaa, että minulla on kaikki, ennen kuin teen päätöksiä. Älykäs liike. Mistä lähteistä pidit eniten apua? Käytin hyvämaineisia verkkosivustoja ja joitain akateemisia artikkeleita. Hienoa. Ne voivat tarjota vankkoja oivalluksia ja tietoja. Kyllä, olen itsevarmempi nyt, kun minulla on kaikki nämä tiedot. Se on avain. Tieto antaa meille mahdollisuuden tehdä parempia valintoja. Keskustellaan siitä, mitä löysin. Haluaisin kuulla ajatuksesi. Oppitunti 5. Valokuvaus harrastuksena. Olet aika luova. Mikset kokeile valokuvausta? Se on hieno idea. Olen aina halunnut tutkia sitä enemmän. On hauskaa vangita hetkiä ja ilmaista itseäsi kuvien avulla. Täysin. Lisäksi sen avulla voit nähdä maailman eri valossa. Oletko miettinyt, millaista valokuvausta haluaisit kokeilla?
Olen kiinnostunut luonto- ja muotokuvauksesta. Kauniita aiheita molemmat. Suunnitellaan yhdessä valokuvakävely. Haluaisin sen. Se on loistava tapa harjoitella. Kyllä, ja voimme jakaa suosikkikuvamme myöhemmin. Oppitunti 6. Kulkukortit. Maksamiseen voit käyttää transitkorttia. Mistä saan yhden noista transitkorteista? Löydät ne yleensä rautatieasemilta tai päivittäistä varakaupoista. Se on kätevää. Se säästää aikaa, kun käytät joukkoliikennettä. Täsmälleen. Lisäksi se tarjoaa usein alennuksia hinnoista. Se on bonus. Ehdottomasti etsin sellaisen ennen matkaani. Se tekee matkoistasi paljon sujuvampaa. Olen innoissani tutkiessani kortin kanssa. Se kuulostaa niin helpolta. Suunnitellaan yhdessä matkareittejä, kun saat kortin. Oppitunti 7. Taksi vs. sukkula. Hei! Otatko taksin lentokentältä? Ei, mieluummin sukkula, se on halvempaa ja kätevämpää. Se on fiksu valinta. Kuinka usein sukkulat kulkevat? Ne tulevat 15 minuutin välein, joten sinun ei tarvitse odottaa kauan. Täydellinen. On hienoa, että saatavilla on luotettavia vaihtoehtoja. Kyllä, ja se antaa sinulle aikaa rentoutua ennen kuin saavut määränpäähäsi. Aion ehdottomasti harkita sitä seuraavalla matkallani. Sinun pitäisi. Se on vaivaton tapa matkustaa. Jatketaan matkavinkkien jakamista, ne ovat niin hyödyllisiä. Oppitunti 8. Kuntosalilla käyminen. Hei! Oletko käynyt kuntosalilla viime aikoina? Kyllä, minulla on. Olen aloittanut uuden terveys- ja kuntoilurutiinin. Se on mahtavaa. Millaisia treenejä teit nyt? Keskityn voimaharjoitteluun ja joihinkin kardiosessioihin. Hieno yhdistelmä. Voimaharjoittelusta on niin paljon hyötyä. Varmasti. Tunnen itseni vahvemmaksi ja energisemmäksi joka päivä. Se on upeaa. Kuinka usein käyt kuntosalilla? Yritän käydä vähintään 4 kertaa viikossa. Vaikuttava. Motivoikaamme toisiamme pysymään johdonmukaisina. Oppitunti 9. Ateriavaihtoehdot. Kuulin, että heillä on erilaisia vaihtoehtoja, kuten kanaa tai pastaa. Kyllä, se on oikein. Ulkona syödessä on hyvä olla valinnanvaraa. Kumpaa sinä yleensä pidät enemmän? Minulla on tapana nojata pastaa kohti. On vain niin monia herkullisia muunnelmia. Olen samaa mieltä. Pasta voi olla todella lohdullista. Entä sinä? Onko sinulla suosikkiruokaa? Rakastan kanan parmesaania, se on klassikko. Se kuulostaa herkulliselta. Meidän pitäisi joskus yrittää tehdä se yhdessä. Kyllä. Yhdessä ruoanlaitto olisi hauskaa. Oppitunti 10. Sivumääräykset. Totta kai, hankin sen sinulle. Voitko pyytää myös perunoiden lisukkeen? Täysin.
Perunat sopivat täydellisesti melkein kaiken kanssa. He todella tekevät. Millaisista perunoista pidät eniten? Rakastan rapeita, kultaisia perunoita, erityisesti valkosipulimausteella. Se kuulostaa herkulliselta. Pidän enemmän bataattiperunoista. Nekin ovat mahtavia. Niissä on niin ainutlaatuinen maku. Kyllä, ja ne ovat vähän terveellisempiä, mikä on bonus. Varmistetaan, että ensi kerralla hankimme molemmat. Oppitunti 11. Maaseudun tutkiminen. Aion mennä jonnekin rentoutumaan. Se kuulostaa ihanalta. Minne aiot tutkia? Ajattelin tutkia maaseutua, siitä on aikaa kun tein sen. Maaseutu on niin rauhallista. Rakastan raitista ilmaa ja avoimia tiloja. Täsmälleen. Se on täydellinen pakopaikka kaupungin hälinästä. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä paikkoja? Haluaisin vierailla kukkuloilla ja ehkä patikoida. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Voin liittyä, jos haluat. Haluaisin sen. Se on hauskempaa seurassa. Oppitunti 12. Paikallinen urheilukauppa. Käyn yleensä paikallisessa urheiluliikkeessä. Se on hyvä idea. Heillä on usein laaja valikoima laitteita. Kyllä. On kätevää löytää kaikki tarvitsemani yhdestä paikasta. Millaisia urheiluvarusteita yleensä etsit? Etsin pääasiassa juoksukenkiä ja treenivaatteita. Ne ovat välttämättömiä. Mukavat kengät tekevät valtavan eron. Täysin. Onko sinulla suosikki urheilukauppa? Pidän keskustasta, heillä on loistava asiakaspalvelu. Katsotaan se joskus yhdessä. Oppitunti 13. Lämpimän sään pakomatkat. Toivon todella lämmintä kesää. Ehkä trooppinen kohde olisi täydellinen sinulle. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Entäs Karibia? Valittavana on paljon kauniita saaria. Täsmälleen. Jokaisella on oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Onko sinulla mielessä jokin tietty saari? Olen ajatellut käydä Jamaikalla tai Bahamalla. Molemmat loistavia valintoja. Sinulla on hauskaa. Aloitetaan tämän loman suunnittelu yhdessä. Oppitunti 14. Ruuanlaitto mausteilla. Rakastan mausteiden, kuten valkosipulijauheen ja oreganon, käyttöä ruuanlaitossa. Se kuulostaa herkulliselta. Mausteet todella parantavat makua. He tekevät. Mikä on sinun suosikkimaustesi? Nautin todella kuminan käytöstä, se lisää niin lämpimän maun. Hieno valinta. Mitä ruokia tykkäät tehdä siitä? Käytän sitä usein muhennoksissa ja kurryissä. Nam. Mikä on seuraava ruokalaji, jota haluat kokeilla? Ajattelen pian tehdä maukasta kanakarria. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Tulen mielelläni mukaan maistamaan.
Oppitunti 15. Kuntosalipalvelut. Kuulin, että kuntosalilla on vieraiden käytettävissä tiloja. Se on kätevää. Onko kuntosalin käytössä pukukoodi? Uskon, että se on melko rentoa. Käytä vain mukavia treenivaatteita. Täydellinen. Tykkään pukeutua vaatteisiin, joissa voin liikkua vapaasti. Täsmälleen. Millaisista treeneistä yleensä pidät? Nautin kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmästä. Se pitää asiat mielenkiintoisena. Hieno valinta. Pidän joogasta sen tasapainottamiseksi. Jooga on erinomainen joustavuuteen ja rentoutumiseen. Suunnitellaan yhdessä kuntosaliharjoitus, siitä tulee hauskaa. Oppitunti 16. Vaihtoehtojen tutkiminen. Mene eteenpäin ja hyödynnä nämä vaihtoehdot. Kyllä, ne voivat todella parantaa kokemustamme. Ja jos sinulla on aikaa, harkitse paikallisten välipalojen ostamista kokeillaksesi. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Paikallisten makujen tutkiminen on aina hauskaa. Täsmälleen. Rakastan uusien ruokien löytämistä matkoillani. Minä myös. Onko sinulla mielessäsi erityisiä välipaloja? Olen kuullut, että sipsejä ja dippejä kannattaa kokeilla. Kyllä, ja älä unohda paikallisia makeisia, ne voivat olla ihania. Varmista, että nappaamme vähän ennen lähtöä. Oppitunti 17. Maalaamisen aloittaminen. Tarvitsetko siveltimen? Totta kai, autan sinua mielelläni maalaamisen aloittamisessa. Se olisi hienoa. Olen innoissani kokeilla jotain uutta. Voimme jopa käydä yhdessä ostamassa tarvikkeita. Haluaisin sen. On hauskaa valita värejä ja materiaaleja. Kyllä. Otetaan kaikki mitä tarvitsemme fantastisen teoksen luomiseen. En malta odottaa, miten se käy. Siitä tulee hieno kokemus, ja voimme oppia toisiltamme. Täysin. Tehdään siitä luova päivä. Oppitunti 18. Perinteisiä matkamuistoja. Löysin kauniin esineen, jolla on perinteinen muotoilu. Se näyttää kauniilta. Mikä se on? Se on käsin tehty maljakko, joka heijastelee paikallista kulttuuria. Kuulostaa täydelliseltä matkamuistolta. Ostitko sen? Kyllä, en voinut vastustaa. Tulee mieleen tämä matka. Mikä loistava valinta. On aina mukavaa tuoda kotiin jotain merkityksellistä. Täsmälleen. Se lisää kodin sisustukseen persoonallisuutta. Jatketaan ainutlaatuisten esineiden etsimistä. Minäkin haluan löytää sellaisen. Ehdottomasti. Mitä enemmän muistoja, sen parempi. Oppitunti 19. Katuruokakulttuuri. Se on hienoa. Onko yleistä syödä katuruokaa aamiaiseksi? Kyllä, monissa paikoissa katuruoka on suosittua aamiaiseksi ja lounaaksi. Se on mielenkiintoista. Millaisia ruokia ihmiset yleensä syövät? Löydä tuotteita, kuten riisikääryleitä tai suolaisia pannukakkuja.
Kuulostaa herkulliselta. Haluaisin kokeilla niitä. Ne ovat yleensä tuoreita ja täynnä makua. En malta odottaa, että pääsen kokemaan sen. Varmista, että otamme näytteitä. Täysin. Katuruoka on minulle matkailun kohokohta. Sama täällä. Se on niin hauska tapa maistaa paikallista kulttuuria. Oppitunti 20. Kanadan yliopistot. Tiesitkö, että Kanadassa on noin 50 yliopistoa? Kyllä, kuulin, että ne ovat yksin nelivuotisina tutkintolaitoksina. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, kuinka omistautunut he ovat koulutukselle. Täysin. Jokaisella yliopistolla on omat ainutlaatuiset ohjelmansa ja vahvuutensa. Onko sinulla suosikkiyliopistoa tai yliopistoa, jota ihailet? Pidän todella Toronton yliopistosta, sillä on hyvä maine. Se on varma valinta. Heidän tutkimusohjelmansa ovat huippuluokkaa. Kyllä, ja ne houkuttelevat opiskelijoita kaikkialta maailmasta. Tutkitaan yhdessä lisää näistä yliopistoista. Oppitunti 20. Eroista oppiminen. On mielenkiintoista, kuinka intressit voivat yhdistää ihmisiä. Kyllä, vaikka he pitävät erilaisista asioista, heistä voi tulla ystäviä. Täysin. Voit oppia paljon eri näkökulmista ihmisiltä. Täsmälleen. Se laajentaa ymmärrystämme maailmasta. Oletko saanut ystäviä eri kiinnostuksen kohteista aiemmin? Kyllä, minulla on ystävä, joka harrastaa valokuvausta, ja rakastan oppimista häneltä. Se on hienoa. Mielestäni harrastusten jakaminen voi vahvistaa ystävyyssuhteita. Ehdottomasti. Jatketaan uusien kiinnostuksen kohteiden etsimistä yhdessä. Kyllä, se tekee elämästä jännittävämpää ja rikastuttavampaa. Oppitunti 22. Viehättäviä kyliä. Samaa mieltä. Voisimme myös vierailla viehättävissä kylissä ja nauttia perinteisistä englantilaisista pubeista. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Rakastan paikalliseen kulttuuriin tutustumista. Kyllä. Näiden kylien viehätystä on vaikea vastustaa. Ja pubeissa on usein niin kodikas tunnelma. Täsmälleen. Se on loistava tapa rentoutua tutkimuspäivän jälkeen. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä kyliä? Olen kuullut hienoja asioita Cotswoldsista. Maisemat ovat upeita. Se on upea valinta. Sisällytetään se matkasuunnitelmaamme. Kyllä. En malta odottaa, että pääsen kokemaan paikallista vieraanvaraisuutta ja ruokaa. Oppitunti 23. Keittiötarvikkeet. Minusta pesualtaan alla oleva laatikko on täydellinen keittiötarvikkeiden säilyttämiseen. Se on kätevää. Unohdin tuoda omani, joten on hienoa, että täällä on tilaa. Kyllä, se pitää kaiken järjestyksessä ja käden ulottuvilla ruoanlaitossa. Täsmälleen. Se saa minut hulluksi, kun asiat ovat hajallaan. Oletko ajatellut ylimääräisten tallennusratkaisujen lisäämistä? Ajattelin hankkia astioita mausteille ja ruokailuvälineille. Se on fiksu idea. Se auttaa pitämään asiat siistinä. Tehdään lista siitä,
mitä tarvitsemme seuraavan kerran, kun lähdemme ostoksille. Hyvä suunnitelma. Olen innoissani perustaa toimivan keittiötilan. Oppitunti 24. Historialliset konfliktit. Rauhanomaisesti tuolloin uudisasukkaiden ja intiaanien välillä oli konfliktia maasta. Kyllä, se on monimutkainen osa historiaa, joka muokkasi suhteita. Täysin. Näiden dynamiikan ymmärtäminen on oppimisen kannalta ratkaisevan tärkeää. Mitkä olivat mielestäsi näiden konfliktien pääasialliset syyt? Maanomistus ja resurssien saatavuus olivat tärkeitä tekijöitä. Tuossa on järkeä. Se johtaa usein väärinkäsityksiin ja jännitteisiin. Kyllä, ja on tärkeää tunnistaa vaikutukset molemmin puolin. Ehdottomasti. Meidän pitäisi jatkaa keskustelua näistä historiallisista tapahtumista. Historian ymmärtäminen auttaa meitä navigoimaan nykyisyydessämme paremmin. Oppitunti 25. Essential Gear. Retkellessä on tärkeää, että sinulla on varusteet, kuten tukevat kengät ja reppu. Kyllä, se on hienoa. Se tekee kaiken eron mukavuudessa ja turvallisuudessa. Olen myös sitä mieltä, että runsaan veden tuominen on tärkeää. Täysin. Nesteytys on avainasemassa, varsinkin pidemmillä vaelluksilla. Oletko miettinyt, mitä muuta pakata matkallemme? Mukaan tulee välipaloja ja ensiapulaukku. Hyvää pohdintaa. Tarkistamme varusteemme ennen kuin lähdemme. Ehdottomasti. Haluan olla täysin valmistautunut seikkailuomme. Odotan innolla polkuja kanssasi. Oppitunti 26. Tutki omaan tahtiisi. Vapaus tutkia omaan tahtiin on niin virkistävää. Täysin. Sen avulla voit nauttia kokemuksesta täysin. Lisäksi se auttaa sinua imemään kaiken ympärilläsi. Kyllä, ja se poistaa kiireen aiheuttaman paineen. Täsmälleen. Se tekee myös matkustamisesta nautinnollisempaa. Pidän siitä, että voin pysähtyä ja ottaa kuvia milloin haluan. Minä myös. Muistojen vangitseminen on niin iso osa matkustamista. Varmistetaan, että suunnitellaan matkoja, jotka mahdollistavat tämän vapauden. Kyllä, odotan innolla seuraavaa seikkailuamme. Oppitunti 27. Siivousvinkkejä. Se tekee siitä niin helppoa puhdistaa ruoanlaiton jälkeen. Se on hieno ehdotus. Minun on pantava se täytäntöön. Kyllä, keittiön siistinä pitäminen tekee ruoanlaitosta vieläkin nautinnollisempaa. Täysin. Pidän puhtaasta työtilasta, kun teen ruokaa. Se auttaa keskittymään ja luovuuteen. Kyllä. Jaetaan lisää vinkkejä keittiömme pitämiseen järjestyksessä. Ehdottomasti. Rakastan oppia uusia hakkeja tehokkuuden lisäämiseksi. Minä myös. Tehdään ruoanlaitosta hauska ja helppo kokemus. Olen innoissani testaamaan näitä ideoita yhdessä. Oppitunti 28. Keittiön perusasiat. Pesualtaan alla oleva laatikko sopii erinomaisesti siivoustarvikkeiden säilytykseen. Se on kätevää. Unohdin tuoda omani, joten käytän vain mitä täällä on.
Ei hätää. On aina hyvä, että näille tavaroille on varattu paikka. Täysin. Se pitää kaiken järjestyksessä ja helposti löydettävän. Oletko miettinyt, mitä muuta voisimme tarvita keittiöön? Minusta meidän pitäisi hankkia tiskisaippuaa ja sieniä. Hieno idea. Tehdään lista, jotta emme unohda mitään. Kyllä, sillä tavalla saamme kaiken valmiiksi ruoanlaittoon. Olen innoissani aloittaessani joitain yhteisiä aterioita. Oppitunti 29. Maksua odotellessa. Ei hätää. Voin odottaa. Tässä on laskusi, tulee 180. Kiitos. Arvostan kärsivällisyyttäsi. Tietenkin. Odottaminen ei ole ongelma ollenkaan. Haluan vain varmistaa, että kaikki on järjestetty oikein. Se on tärkeää. Se pitää asiat selkeinä ja järjestyksessä. Kyllä, ja annan tippiä hyvästä palvelusta. Se on hieno ele. Se osoittaa arvostusta heidän työstään. Täysin. Nautitaan ateriastamme, kun kaikki on järjestetty. En malta odottaa, että pääsen sisään. Oppitunti 30. Paikalliset kohtaamiset. Kyllä, minulla oli hienoja kohtaamisia paikallisten kanssa matkani aikana. Se on hienoa kuulla. Asutko paikallisen perheen luona? Kyllä, yöpyin paikallisen perheen luona, ja he olivat uskomattoman vieraanvaraisia. Se oli varmasti upea kokemus. Mitä opit heiltä? He opettivat minulle perinteitään ja jakoivat herkullisia kotitekoisia aterioita. Se on niin erikoista. Se on paras tapa uppoutua kulttuuriin. Täysin. Tunsin olevani osa heidän perhettään. Nuo muistot ovat usein kaikkein rakkaimpia matkoilta. Olen täysin samaa mieltä. Suunnitellaan yhdessä matka kokea se. Oppitunti 31. Tieteen juhliminen. Mielestäni on tärkeää juhlia tieteen ihmettä kaikkien kanssa. Täysin. Tiede vaikuttaa elämäämme niin monella tavalla. Kyllä, ja tämän jännityksen jakaminen voi innostaa muita. Se voi herättää kiinnostusta nuorissa mielissä ja kannustaa oppimaan. Millä tavoilla voimme juhlia tiedettä yhteisössämme? Voisimme järjestää tapahtumia tai työpajoja kaiken ikäisille ihmisille. Se on hieno idea. Käytännön toiminnot voivat tehdä siitä hauskempaa. Kyllä. Mietitään asioita, joista jokainen voi nauttia. Olen innoissani aloittaessani tämän projektin yhdessä. Oppitunti 32. Englannin oppiminen. Kun menin nukkumaan, katsoin englanninkielistä ohjelmaa. Tuo kuulostaa tuottavalta. Miten se oli? Se oli varsin mukaansatempaavaa. Se auttoi todella kuuntelutaitojani. Se on hienoa. Ohjelmien katsominen voi olla hauska tapa oppia. Kyllä, ja se paljastaa minut erilaisille aksenteille ja sanastolle. Poimitko uusia lauseita? Minä tein. Kirjoitin ylös muutamia, joita haluan harjoitella.
Mahtava. Käytetään niitä keskusteluissamme. Varmasti. Yhdessä harjoitteleminen tekee siitä entistä helpompaa. Oppitunti 33. Herkullisia makuja. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Onko se mausteinen? Ei liian mausteinen, mutta täynnä makuja, jotka todella pop. Se on täydellinen. Rakastan ruokia, jotka ovat maukkaita olematta kuitenkaan ylivoimaisia. Täsmälleen. Se tekee ateriasta nautinnollisen kaikille. Mitä ainesosia luulet niiden käyttävän tuon maun saavuttamiseen? He käyttävät usein yrttien ja mausteiden sekoitusta maun parantamiseksi. Haluaisin oppia lisää ruoanlaitosta noilla mausteilla. Etsitään resepti ja kokeillaan sitä yhdessä. Kyllä. Yhdessä ruoanlaitto kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Oppitunti 34. Ruokaostokset. Se kuulostaa täydelliseltä. Millaisia ainesosia he myyvät? Heillä on erilaisia tuoreita tuotteita, jyviä ja mausteita. Se on hienoa. Rakastan shoppailua paikoissa, joissa on laaja valikoima. Minä myös. Se tekee ruoanlaitosta niin paljon nautinnollisempaa. Onko sinulla jotain erityisiä ainesosia, joita toivot löytäväsi? Etsin ainutlaatuisia mausteita, joita voin kokeilla ruoanlaitossa. Tehdään lista tarpeistamme ennen kuin lähdemme ostoksille. Hyvä idea. En malta odottaa, että näemme mitä löydämme. Siitä tulee seikkailu ruokakaupassa. Oppitunti 35. Pääsy kaupungin keskustaan. Millä bussilla pääsen keskustaan? Kyllä, voit matkustaa joko bussilla 14 tai bussilla 22. Molemmat menevät sinne. Siitä on apua. Tiedätkö kuinka usein he juoksevat? Bussi 14 tulee 10 minuutin välein, kun taas bussi 22 on hieman harvemmin. Hienoa. Taidan mennä sitten bussilla 14. Hyvä valinta. Siellä on yleensä myös vähemmän tungosta. Täydellinen. Haluan varmistaa, että minulla on mukava matka. Kerro, jos tarvitset lisää vinkkejä matkaasi varten. Aion. Kiitos avustasi.